Hovilta. Onpa kiva haukkua tässä pitkästä aikaa kutsuttuna vielä oikein. Ei, kun mä tulin tänne, niin mä löysin sut. Me ollaan samasta yhtiöstä. Niin ollaankin. Kato, kun me unohdettiin silloin sut tonne alkupiin. Niin, unohitte. Kauan sitten. Joo. 3 vuotta sitten. Niin. Sä oot Ooppele, mä oon Nero. Onks, löysittekö te mut? No kai. Sä löysitin. Joo. Löysitte se partoa pilkki. Hyvä homma. Hyvä homma. Hieno homma. Kyllä me ollaan geneettisiä vetomuusikoita. Vai? Ja se biisi. Ja mitäs alkoholia? Hei, täällä. Kato, täällä on isännät järjestänyt meille vähän. Tai en tiedä onko meille, mutta juodaan nyt pois varmuuden vuoksi. No niin. Avoimien suitten päät. Päitten suht. Avoimien suitten päivät alkoi niin. Hyvä homma. Sun tukkaa suussa. Hieno homma. Niin, mehän piti täällä esittää kaikki välineet. Uusi kappale, mikä me keksittiin tuossa 4 minuuttia ja sitten. Mut siinä on kuitenkin, täällä jo tukiraita. Vaikka täällä on täyslinja kuitenkin. Niin, ei mitään. Joo. Hyvä, että on laitteet. Obey my fist biisi, sä vertaa se. Joo, okei. Hyvä. No niin, täällä on mikki. Yes. Yeah. Täällä tuli. Eternal drinking passion, it's never out of fashion. The human obsession, so take our lesson. Obey my fist, you alcoholist. Obey my fist, you alcoholist. Obey my fist, you alcoholist. Open. Keskustestamentisuojeluliitto. Kyllä täytyisi olla. Me tarvittaisi. Kyllä. Onko se bulvaani vai manikyyri se, joka rahoittaa erilaisia... Manivaani. Bulkyyri. Mehän tarvittaisi paljon juomaa ja rahaa, että me lähtisi kasvaa. Ja etenkin halkopinoja unohtuneille artistille korvauksia. Niin joo. Ei kaikkea rahaa. Molemmista samaa. No niin.